Tämä vene on ollut kyllä tosi kovassa käytössä nyt parin vuoden ajan, eli tämä runko on nyt testattu viime vuonna koko vuoden ja tämä vuosi on nyt ajettu joku 1500 kilometriä. Mä sanoisin, että tämä vene on kyllä niin kuin ajo-ominaisuuksiltansa erittäin suuntavakoa ja todella toimiva kovassakin kelissä. Mutta myös mikä on sitten niin kuin oikein isoihin veneihin verrattuna mun mielestä positiivinen asia, että todella matalaa myös pääsee, että syväys ei ole hirveän kova. Yksi tärkeä ominaisuus on myös se, että se vene on tehty semmoiseen kovaan käyttöön, että semmoinen ylimääräinen niin kuin bling jätetään siitä niin sanotusti kalaveneestä pois, koska ne hajoaa joka tapauksessa siinä kovassa käytössä. Tässä on nyt veneen yksi tärkeimmistä asioista, eli pulupetti. Tän takaa tapahtuu paljon asioita ja tässä mun veneessä on varusteltu tämä elektroniikkapuoli tänne ylös, eli on kepsit, kaiut, tässä kaikki tässä yläputkessa ja sitten on koko ajan vielä luettavissa karttataso. Ja vakioveneessä GPS ja kaikuluotaimet on upotettu nätisti tuohon pulpettiin, joten istuvaltaonkin on erittäin helppo lukea kaikua ja kepsiä. Itse ajan ainoastaan venettä seisten, niin sen takia ne on tänne ylös. Mutta vakioveneessäkin täällä on 30 millinen putki, runkoputki, minkä sisällä on erittäin hyvä tuoda kaikki lisävarusteiden virtajohdot ja antureiden johdot ylös, jos haluaa näyttöjä pitää. Eli se asia on näissä huomioitu. Samoin pulpetin kiinnityskohdat on huomioitu sillä lailla, että ne on erittäin vankkaa tekoa kovassa kelissä, että pystytään ottamaan, isokin äijä pystyy ottamaan otteen siitä. Mittaristot ja kaikki muu elektroniikka, mikä on pulpetissa integroituna, on koko ajan semmoisessa kulmassa, että ne on istuvaltaa ja seisovaltaa luettavissa, mikä on erittäin tärkeä asia. Samoin ratin korko on mitoitettu sillä lailla, että tämmönen isompi kaveri pystyy ajoasentoon aina sillä lailla, että saadaan selkä suorana ajoa. Ja samoin kaasu on koko ajan semmoisessa kulmassa, että se on erittäin luontevaa ajoa sekä istuvaltaan että seisten. Pulpetin edessä on erittäin iso säilytystila, jonka pohja on nostettu lattiasta irti, eli kaikki lattialta tuleva vesi menee kokonaisuudessaan pulpetin ali poistoluukkuihin. Eli tämä tila on 99% kuiva, mikään ei ole ikinä 100% kuiva, mutta 99% kuiva. Ja tuon takana löytyy sitten se elektroniikkatila. Täällä on yksi virran ulostulo on tupakinsytytin pistokkeelle, että siellä pystyy kovassakin kelissä latoon sitten tiettyä materiaalia, jos tarvii, eli kännyköitä ja muita. Tänne pystytään ottaa koko plaanarikaluston mukaan. Tänne mahtuu 10 vapaa keloineen tänne takaboksiin. Siirtymämatkuilla penkkiin ja tähän mahtuu kolme äijää istuskelee. Ja ei tarvitse välttämättä käyttää irtoklaffipenkkejä ollenkaan, joka sijaitsee tuossa alapuolella. Tämä on istumakorkeuden kannalta ihan hyvä silloin, kun tehdään tuommoista pientä siirtymää. Sitten täältä alapuolelta löytyy klaffipenkkisarja, mikä toimii myös akkukotelon kantena. Eli löytyy normaali penkin korkeudessa oleva klaffipenkki. Tämä toimii erittäin hyvin heittotasolla. Tästä heittää 2 äijää kyllä koko ajan. Tässä on erittäin onnistunut keulasäilytystila. Periaate täysin sama kuin tässä pulpetissa. Eli saadaan täysin aukinaiseksi tämä luukku, mistä tavaraa otetaan ja tavaraa laitetaan. Veneen tuplakaide idea on lähtenyt oikeastaan tuosta vetouistelupuolelta. Eli kun tässä on 2 kaidetta, niin toki se tuo turvallisuuttakin hieman, kun saadaan laitakorkeutta ylöspäin, mutta silloin kun vedetään uistinta raipoilla, takiloilla ja muilla, niin kaikki kiinnitys tapahtuu tähän ylimmäiseen kaiteeseen vapatelineissä. Ja tähän alimmaiseen kaiteeseen pystytään silloin hakemaan sille vapatelineelle, takilatelineelle tukipiste. Eli silloin ne ei ole, kun mennään toisen veneen lähelle, niin ne tuet ei ole ikänä toisessa veneessä kiinni, vaan se hakee vipuvarren tähän alimmaiseen kaiteeseen. Ja on ideoitu jo tätä, että saataisiin lattialta veneestä kaikki pois ja
Nyt on ollut sitten tämmönen sarja löytyy, mikä on ihan mun oma suunnittelemia tämmönen KP-venevarusteet. Ja sieltä löytyy oikeastaan kaikki, mitä niin kuin lisävarusteena veneisiin tarvitaan. Eli sieltä löytyy tämmöiset boksilaatikot, 1 ja 2 boksin. Eli niitä pystytään, kaikki on sijoitettu tämmöiseen kiskoon. Eli niitä pystytään liikuttamaan mihinkä tahansa kohtaan venettä. Ja ne on aina sitten sen henkilön otettavissa, mikä sitä tuotetta käyttää. Samoin mittalaudat, eli kalan mittaukset on älyttömän helppoa. Tonkitelineet, eli ne on aina saatavissa joka jätkällä kun veneessä on. Samoin löytyy kuvan kuivaustelineet, eli päivän päätteeksi pystyy aina tarkistamaan mitä tuotteita on käytetty. Ja jos kalastetaan merellä, niin tää on helppo ottaa kiskosta pois ja huuhdella sitten makealla vedellä, niin ei jää suolavedet ikänä kuviin kiinni.